yhdessä kurkien sukualaisen pihjavaijoiden kanssa ja siinä luovutuskirjassa sanottiin, että ilmaiseksi ja aineiksi. Kesti kuitenkin 80 vuotta ennen kuin kirkko sitten tänne Viikkiharjulle nousi, eli tontin lahjoittajat ei kirkkoon koskaan valmiina nähneet. Tuossa kirkon oven yläpuolella on marmorilaatta. Ja sen kävivät kirkkalaisisännät hakemassa tuolta Helsingistä ja maksoivat siitä 22 kopeekkaa. No silloin oikeastaan 1800-luvun puolivälissä alkoi tulemaan tämmöisiä puistomaisia hautausmaita. Ja aikaisemminhan ihmisiä haudattiin kirkkojen lattioiden alle siten, että ne rikkaat pääsivät sinne lähemmäksi alttaria, kun taas sitten vähävaraisemmat kauemmaksi alttarista. Köyhät ja lapset haudattiin kirkkomaille ja sitten siellä 1730-luvulla alettiin periä niin sanottua multarahaa, eli se oli sitten aikuisilta 12 kuparikillinkiä ja lapsilta 6. Ja jokainen sai sitten katsoa vainajalleen sopivan paikan sieltä kirkon ulkopuolelta. No, tämä meidän hautausmaa on viety käyttöönsä 1842. Ja maanmittari Emmanuel Kukkola mittasi ensin 12 metriä leveän, anteeksi, 12 kyynärää leveän pääkäytävän ja sitten kapeampia sivukäytäviä. Tuonne meidän kirkon lattian alle ei ole ketään haudattu, koska kirkko on valmistunut 1837, tai tuo harjaan nostamisvuosi toi 37. Ja siellä 1780-luvulla tämä kirkkoihin hautaaminen sitten lopetettiin. Me lähdemme kohta kulkemaan tuosta kunniaportista, jonka määräävänä tekijänä on ollut tuolla teistä katsottuna oikealla puolella Storesuvun hautahollin. Tästä mun selkäni takaa erittäin kauniilta paikalta kirkon pääovia vastapäätä ovat meidän sankarivainajamme saaneet viimeisen leposijansa. Tuolla Arvi Kynyksen suunnittelemassa teoksessa on 172 nimeä, myöskin niiden nimet, jotka on siunattu, tai niin, siunattu kentälle jääneenä. Me voitaisiin sitten pikkuhiljaa lähteä. Joo. Tämä on sankarivainaja. Joo, tuolta voi näyttää. Joo, tuolta voi näyttää. Joo, esimerkiksi